Treeni lähtee käyntiin 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja nyt! Tänään luvassa on aikamoista tykittelyä, sillä ajetaan 2 kertaa 10 kertaa minuutti ihan kunnolla kovaa. Treeni kehittää erittäin tehokkaasti sun maksimaalista hapenottokykyä, ja tää on yksi semmoisista klassisista sarjoista, joita esimerkiksi pyöräilijät ja triatlonistit ihan huipputasollakin ajelee säännöllisesti. Aloitetaan kuitenkin erittäin kevyellä alkuveryttelyllä. Ekat 4 minuuttia ajetaan RP:llä 2, korkeintaan 3, eli hyvin kevyttä. Kun tehdään kovaa treeniä, niin riittävä alkuveryttely on entistäkin tärkeämpi. Lähdetään kuitenkin heti alusta keräämään hyvää pyöräilyasentoa, rentoutetaan hartioita, katsotaan, että meidän kädet ei ole lukkosuorat, vaan kyynärpäät on pehmeästi pikkasen koukussa, aktivoidaan lantiota, pidetään jalat vahvoina, mutta rentoina, haetaan tasasta pyöritystä, hyvää fiilistä fillarin päällä. Päivän harjoitus kestää vain tunnin, mutta koska me mennään ihan kunnolla kovaa, niin olisi erittäin suotavaa, että sulla on juomana tähän treeniin urheilujuomaa, ja sen lisäksi voisi olla vähän jotain ylimääräistäkin hiilaria. Mikäli sä oot syönyt tänään hyvin, niin ei sun energiat sinänsä tässä tunnin treenin aikana tule loppumaan, mutta se pieni määrä hiilaria, se auttaa sua jaksamaan tämän treenin loppuun siitä ansiosta, että se boostaa sun hermoston vireystilaa ja toimintakykyä, ja lisäksi hiilari kovissa treeneissä auttaa sua palautumaan tästä treenistä entistäkin nopeammin, jolloin pystyt siitä taas tykittää huomenna uudestaan kunnolla kovaa. Aivan kevyttä veryttelyä jäljellä vielä pari minuuttia, jonka jälkeen lähdetään alkuveryttelyn nousevaan osuuteen. Nostetaan pikkuhiljaa RP:tä sieltä 2 noin 6, 7 paikkeille, ja tämän jälkeen vuorossa on avausvedot, joissa tehdään lyhyitä, reippaita tai voisi sanoa kovia tykittelyjä nopealla kadenssilla. Sitten otetaan vielä vähän lisää veryttelyä, ja vasta tämän jälkeen me ollaan valmiita sinne päivän pääsarjoihin. Päivän treeni olisi paras tehdä vapailla tehoilla, ajoitpa Velocityssä tai Zoomissa tätä treeniä, niin tästä harjoituksesta saat kaikkein onnistuneimman, jos ajat sen vapailla tehoilla, tai mikäli ajat ERG-modella, eli siten, että tehot tulee treeneristä suoraan sun jalkoihin, niin olisi tärkeää, että sä pystyt tarvittaessa säätämään tehoja harjoituksen edetessä, eli nyt nämä tavoitetehot, mitä on asetettu, ne on semmoiset, mitkä useimmille on sopivat, keskimäärin erittäin toimivat ja hyvät. Mutta jos sä oot semmoinen tyyppi, että sä saat hirmu hyvin tehoja irti lyhyissä kovissa vedoissa ja sulla on korkea maksimaalinen hapenottokyky, voi olla, että sun tarvitsee ajaa noi minuutit himpun jopa kovempaa kuin mitä mä oon tavoitteeksi asettanut. Toisaalta taas, jos sä oot semmoinen diesel-tyyppi, joka ei tämän tyylisissä pätkissä saa itsestään kovin paljon irti, niin voi olla, että jos sä yrität ajaa noilla mun laittamilla tavoitetehoilla, niin jäät kammelle alta-aikayksikön, etkä pysty vetämään treeniä loppuun. Aja siis mieluiten vapailla tehoilla tää treeni tai ERG-modella ajaessa. Pidä huoli, että saat helposti säädettyjä tehoja toiseen suuntaan tai toiseen tarvittaessa. Jes, 4 minuutin osuus alkuveryttelystä takana. Nostetaan seuraavaksi teho 60 pinnan FTP:stä. RP saisi tällä hetkellä olla semmoista 3, ehkä 4, ei ainakaan enempää. Pidättää veryttely edelleen mieluummin vähän ohjeistettuakin kevyempänä kuin ainakaan kovempana, ja anna tosiaan kehollesi aikaa tulla mukaan päivän harjoitukseen. Tämän päivän treenissä sä voit nämä veryttelyosuudet ajaa mistä asennosta tahansa. Noin minuutin kovat pätkät mä suosittelen, että ajat ne pystystä, jotta saat mahdollisimman paljon tehoa irti sun kropasta. Totta kai tässä vaiheessa kautta olisi tärkeää, jos sä teet sun pääkilpailut aikaa ja pyörällä, niin
totutella myös siihen aikajopyörään, mutta tämmöisissä treeneissä, joissa me halutaan kehittää nimenomaan sitä maksimaalista hapenottokykyä mahdollisimman hyvin, niin se voikin olla hyödyllisempää, että sä yksinkertaisesti saat kehostasi enemmän tehoa irti ja enemmän sä yleensä saat tuotettua watteja siten, että saajat tältä pystyasennosta verrattuna aikajoasentoon. Silloin kun sä tuotat enemmän tehoja, niin se yleensä tarkoittaa myös sitä, että sun sydän- ja verenkiertoelimistö joutuu vähän kovempaan kouluun, joutuu tekemään enemmän duunia, ja mitä enemmän duunia ne tekee, sitä tehokkaamman maksimaalista hapenottokykyä kehittävän harjoituksen sä tästä kyseisestä treenistä saat. 20 sekuntia vielä tällä nykyisellä teholla. Seuraava 2 minuutin pätkä ajetaan 70 FTP:stä. Mennään lajivoimaan kierrokset 5-5-6-5 minuutissa. Velocityssä luvassa ensimmäinen pisteytetty pätkä alkaen nyt. Hitaat kierrokset, muista, teho on kuitenkin melko alhainen, noin 60 FTP:stä. Noin 70 FTP:stä, älä lähde keulimaan, hidasta poliin kierroksia, rentouta hartioita, aktivoi pakaroita, pidä hyvä rytmi, hyvä meininki. Nyt kun ajetaan tässä alkuveryttelyssä lajivoimaa, sulla on mainio tilaisuus kuunnella sitä, että ketju pysyy kireenä koko poliin syklin ajan. Sinne pyöritykseen ei tule lonksahduksia, vaan ketju on tosiaan kireenä koko poliin vaiheen ajan. Loistavaa. Hienosti menee. Tasaiset pyöritykset, rennot hartiat, vahvat pakarat, etureidet myös rentoutuu välillä. Loistavaa. Hienosti menee. Minuutti jäljellä lajivoimaa. Nyt. Vahva meininki. Jos sun jalat tuntuu vahvoille, ei ole kipuja, hidasta kierrokset ihan sinne 5-5 paikkeelle. Jos taas tuntuu, että jalat on pikkasen jumiset, niin voit nostaa kierrokset sinne lähemmäksi 6-5. Tämän jälkeen seuraavat 2 minuuttia normaaleilla kierroksilla, vähintään 85 kierroksella minuutissa, ja nostetaan teho 80 pinnaan FTP:stä. Mutta vielä 25 sekuntia vahvaa lajivoimaa jäljellä. Loistavaa. Hienosti menee. 15 sekuntia. Anna mennä. Vahvaa ajoa. Haetaan hyvää fiilistä. Muista, ollaan alkuverryttelyvaiheessa. Ja sitten siirrytään tavallisten kierrosten osuuteen. Kierrokset 85-100, eli melko iso haarukka, kunhan pyörität vaan tarpeeksi. Tavoiteteho 80 pinnaa FTP:stä plus miinus 30 wattia, eli RP, koettu rasittuneisuus, on tällä hetkellä noin 6/10, ehkäpä vähän allekin tässä vaiheessa harjoitusta. Vajaa 1,5 minuuttia tätä vetoa jäljellä. Toka minuutti tästä pätkästä otetaan pimeänä sen lisäksi, että se on pisteytetty velocityssä, joten skannailehan nyt sitä, mille jaloissa tuntuu, ja pidä täsmälleen sama tuntuma, sama fiilis yllä 5 sekunnin kuluttua, kun homma menee pimeäksi. Yes. Ja vaikka et ajaisi velocityssä, niin voit myös itse koittaa nytten seuraavan minuutin ajan olla katsomatta sun tehoja, tekee välillä erittäin hyvää. Ajaa vaan tuntumalla, fiilistellä sitä, millä se 80 pinnaa FTP:stä suurin piirtein tänään tuntuisi, mikä on fiilis sillä ajolla, ja toteuttaa se ilman, että koko ajan tuijotat mittareita, tehoja ja tarkkoja lukemia. Loistavaa. Pyöritä rennosti. Viimeinen 2 minuuttia nousevasta alkuveryttelystä 90 pinnalla FTP:stä.
kierrokset vapaat, eli voit pyörittää hitaammin tai nopeammin kuin nyt, mutta nostetaan teho siten, että RP nousee sinne 7 paikkeelle. 3, 2, 1 ja viimeinen 2 minuuttia tosiaan. Vähän lisää pökköä pesään, rennon reipasta menoa. Ei kovin kovaa, mutta RP tosiaan sinne 7 paikkeelle, eli nyt saat hengästyä kunnolla, saa tulla lämpöä kunnolla kroppaan. Halutaan, että tämä on vähän rasittava, jotta saadaan kunnolla lämpö aikaiseksi ennen sitten niitä pääsarjoja. 1,5 minuuttia jäljellä ja viimeinen minuutti alkuveryttelystä ennen avausvetoja ihan super easyä. Eli hyvällä tsempillä loppuun asti tämä. Loistavaa. Hienosti sujuu. Minuutti 15. Pidä fokus, pidä rentous, mutta nytten uskalla pistää tällä hetkellä jo teho sellaiseksi, että kunnolla lämpiät, tuntuu sille 7/10, alat hengästymään, vähän nousee happoja, ei ole enää ihan easyä. Loistavaa, hienosti menee. Pidä kierrokset tasaisina, minkä tahansa kierrosnopeuden valitsitkin, hartiat rentoina, jalat vahvoina, mutta rentoina ja pyöritä. Anna mennä. Reilu puoli minsaa enää ja sitten ihan easy minuutti luvassa. 0,5 minuuttia. Pidä fokus. Ja kuten jo alussa sanoin, tänään on tärkeää, että säädät RP:n mukaan treeniä tarvittaessa, joten kuuntele mun ohjeita heti noista avausvedoista lähtien siinä, että mikä on se sopiva tuntuma ja säädä sen mukaan vaihteet ja tehot itsellesi oikeiksi. Näin saat kaikkein parhaan harjoituksen tänään irti. Muutama sekunti vielä ja minuutti ihan kevyttä. Täällä on ainakin lämmin. Toivottavasti myös siellä. 50 sekuntia ja lähdetään päivän avausvetoihin. 4 kertaa 15 sekkaa vähintään 150 pinnalla FTP:stä ja kierrokset 90 ja 110 välissä, eli aika lailla optimikierrokset tällaiseen kovempitehoiseen vetoon tai ihan pikkasen yläkanttiin. Vetoja tosiaan on yhteensä 4 kappaletta, ne on 15 sekunnin mittaisia ja näiden välillä on aina minuutti 15 paussia. 15 sekkaa ja eka veto lähtee jo, oo valmiina. 10 sekuntia. Velocityssä kaikki vedot on pisteytettyjä. 5 sekuntia, 3, 2, 1 ja lähtee. Vahvat jalat, rennot hartiat, tasainen pyöritys, anna mennä. Hienosti sujuu. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Minuutti 15. Ihan easyä. Aivan kevyttä veryttelyä, niin kevyttä kuin vaan pystyt. Ja toistetaan sama 15 sekuntia vielä 3 kertaan. Kolme avausvetoa. Sen jälkeen vähän pidempi veryttely ja sitten mennään päivän pääsarjoihin, jotka tosiaan on 2 kertaa, 10 kertaa minuutti kunnolla kovaa 0,5 minuutin palautuksilla. Seuraavan avausvedon alkuun 0,5 minuuttia. Kohta lähtee. 25 sekkaa. Näissä RP, sen mä taisin unohtaa ekaan sanoa, on siellä 8 ja 9 välillä, eli saa tuntua rankalle, mutta pitää tuntua hallitulle, ei mahdottoman kovalle. 10 sekuntia ja lähtee toka veto. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Ja jalat pyörii. Rennot, mutta vahvat. Anna mennä. Hienosti sujuu. 5 sekuntia loppuun asti.
Ja hyvä. Minuutti 15. Easyä ja sama homma vielä 2 kertaan. 2 avaavaa vetoa. Näissä tosiaan kierrokset siellä suurin piirtein optimialueella 90-110. Mä pyrin pyörittämään näitä aika lailla siellä keskivaiheella, niin voit katsoa mun jaloista sopivaa pyöritysnopeutta mallia, jos sulla ei ole kadenssimittaria itselläsi. 35 sekuntia ja lähtee seuraava pätkä. Puoli minuuttia. Rennon kovaa, muista 8-9 rasitustaso, ei täysiä, vaan rennon kova riittää. 20 sekuntia lähtöön. 15. 10 sekkaa. Näissä saa tulla vähän happoa, mutta liian tiukkaa ei saa olla. 3, 2, 1 ja mennään. Vahvat jalat, tasaiset pyöritykset, hienosti sujuu. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Ja minuutti 15, ihan easyä. 1 avausveto jäljellä, sen jälkeen minuutti ylimääräistä veryttelyä ja sitten alkaa se varsinainen päivän tykitys. Ota vähän juomaa, jos et ole vielä juonut. 20 minuutin alkuveryttelyt alkaa olla kohta jo takana, joten nestettä on tähänkin mennessä kulunut jo ihan jonkin verran. Ja viimeisen avausvedon alkuun puoli minuuttia. Kohta lähtee. 25 sekkaa. 20 sekuntia. Viimeinen 15 sekkanen. Älä vedä vikaa liian kovaa, mieluummin vähän alakanttiin kuin liian kovaa, jotta sitten jaksat vetää heti reilun 2 minuutin tauon jälkeen ne kovat. 3, 2, 1 ja lähtee. Anna mennä. Viimeinen veto. Rennon kovaa. Hienosti sujuu. Loistavaa. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Ja sitten 2 minuuttia, 15 sekuntia ihan löysää veryttelyä, kunnes mennään päivän pääsarjoihin. Ensimmäiset 10 minuuttia ajetaan tavoitetehona noin 130 pinnalla FTP:stä. Velocityssä tavoitteena on yli 125 pinnaa, jotta saat kaikki mahdolliset pisteet kasaan. Tavoitekierrokset meillä on 85-115, eli valtava haarukka, mutta siinä on toisaalta minimiraja, eli alle 85 näitä ei tulisi ajaa. Halutaan, että näissä on kierrokset jonkun verran ylhäällä, jotta rasitus menee nimenomaan sinne sydän- ja verenkiertoelimistölle ja hengityselimistölle, eikä niinkään pelkille lihaksille. Toisaalta taas ei yli 115 kierroksiakaan, jottei homma lähde ihan lapasesta, vaan pysyy teknisesti hyvänä. Ota kuitenkin vielä reilu minuutti aivan rennosti. Hengittele. Anna kropan tasaantua, palautua ennen seuraavaa kovaa pätkää. 50 sekuntia lähtöön. Ensimmäisissä minuuteissa haetaan rasitustasoa 8/10 suurin piirtein. Seuraavissa minuuteissa pikkuhiljaa nostetaan 9/10 ja tokan sarjan viimeiset minuutit, ne me ajetaan niin paljon kuin ikinä pystytään, mutta tosiaan lähdetään liikkeelle siten, että ensimmäiset minuutit melko rentoa reipasta 8/10 riittää.
pikkuhiljaa lähdetään nostaa rasitusta. Teho tuskin nousee, vaan riittää, kun pidät saman tason yllä. 10 sekuntia ensimmäisen lähtöön. Eka siis vähän alakanttiin. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Ensimmäinen kova minuutti. Kierrokset 85-115. Vahvat jalat. Rennot hartiat. Kun olet löytänyt tasaiset kierrokset, pidä ne yllä. Pyöritä tasaisesti. Pidä vahvat jalat. Rennot hartiat. Koresta voimaa. Hienosti sujuu. Loistavaa. Hienosti menee. Muista pitää rentona tää eka. Ei puristusta. Ei liian kovaa, vaan mieluummin vähän jopa alakanttiin ensimmäinen. Nää rupeaa kyllä painaa. Se puolen minuutin tauko ei ole paljon, joten nyt vaan vahvaa, hyvää ajoa loppuun asti tämä. Ei liikapuristuksia. 10 sekuntia loppuun asti hyvällä tempolla. 5 ja eka veto ohi. Puoli minuuttia. Nämä puolen minuutin palautukset, ne saa olla niin löysiä kuin vain haluat. Eli voit hidastaa kierroksia, voit laskea tehoa, molempia ihan niin paljon kuin tuntuu. 10 sekuntia. Vedon numero 2 alkuun. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Heti alusta lähtien hyvää tehoa, mutta tärkeintä näissä minuuteissa on, että nostat tehon kuitenkin pehmeästi ylös. Älä tuuppaa sitä heti ensimmäisellä polkaisulla aivan kaakkoon, vaan nosta teho pehmeästi ylös ensimmäisen 10-15 sekunnin aikana. Sen jälkeen pidä yllä, pyöritä tasaisesti ja anna mennä. Hienosti sujuu. Puoli minuuttia. Tasaiset kierrokset, rennot hartiat, vahvat jalat, pidä pyöritys, pidä rentous kuitenkin, älä purista liiaksi, hienosti menee. 15 sekkaa. Viisi, 3, 2, 1 ja 2 vetoa takana. Seuraava 3. pätkä. Se saa tuntua jo sellaiselle melkein 9/10. Jos noi ekat meni loppuun asti vielä mukavasti, niin seuraava saa olla niin rankka, että siinä on selvästi puristuksen makua. 8 sekuntia. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Pehmeästi teho ylös ja kun löydät hyvän rytmin, pidä siinä. Loistavaa. Rennon kovaa. Eka 20 sekuntia. Sen pitää mennä vielä aika mukavasti. 20 takana. Puolen minuutin asti. Sinne pitää olla siedettävää. Loistavaa. Muutama sekunti vielä. Ja toka puoli minuuttia. Se me taistellaan. Hienosti menee. Hyvä fokus. Hyvät kierrokset. Hienosti sujuu. 20 sekuntia. Anna mennä loppuun asti. Kymmenen sekuntia. Pyöritä loppuun asti. 5 sekuntia. Viimeiset sekunnit. Ja tauko. Ihan easy. Puoli minuuttia. – 20 sekkaa ja lähtee 4. pätkä. Nyt tiedät jo homman nimen. Nyt osaat jakaa voimas näihin oikein. 7 jäljellä tässä sarjassa. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. 4. veto. Rennot hartiat, vahvat jalat, tasainen pyöritys.
Alku menee melko iisisti. Kohta rupeaa painaa. Älä jahtaa rasitusta, vaan odota, että rasitus tulee sun luo ja saa sut kiinni, sillä sitä sä et karkuun pääse näin kovassa sarjassa, vaikka kuinka haluaisit. Loistavaa. Puoli minuuttia loppuun asti. Hyvällä fokuksella. Hienosti menee. 25 sekkaa. Anna mennä. Pidä kierrokset yllä. 20 sekuntia loppuun asti. Tasaiset pyöritykset. 15. Pidä fokus. Pidä pyöritys. 10. Viimeisiä viedään. 5, 3, 2, 1. Ja tauko. 6 jäljellä. 20 sekuntia seuraavan lähtöön. 10 sekkaa. Pian lähtee. 5, 3, 2, 1. Ja 5. veto lähtee. Rennosti liikkeelle. Hae hyvää tehoa. Sopivaa pyöritystä ja sitten pidä yllä, pidä teho yllä, älä päästä sitä laskemaan, vaikka tekisi mieli. Tässä vaiheessa sarjaa tää rupeaa varmasti puuduttaa, rupeaa olemaan rankkaa, rupeaa olemaan kovaa. Keskivaihe on aina se pahin, mutta kun keskivaiheen yli pystyt tuuppaamaan ja pystyt tsemppaamaan, niin loppuu kohti. Homma aina helpottaa ja sit vikoissa vedoissa, niin se sua harmittaa, jos sä et oo tehnyt nyt kaikkeasi ja sä oot antanut turhan aikaisin periksi. Loistavaa. Pidä rytmi, pidä pyöritys. 10 sekuntia loppuun asti. 5, 3, 2, 1 ja tauko. 25 sekuntia. 20 sekkaa ja lähtee 6. veto. 15 sekuntia. Puolet jäljellä ekasta sarjasta. Tää menee kyllä hyvällä rytmillä, hyvällä fokuksella, aivan varmasti loppuun asti. Ja 6. veto lähtee. Loistavaa. Vahvat jalat, tasainen rytmi alkuun. Hae hyvä fiilis, hyvä ote. Ja kun löydät sen sopivan tehon, sopivan kiusauksen, pidä sitä yllä. Loistavaa. 40 sekuntia. Anna mennä. Nyt vedetään. Nyt ei enää kainostella. Nyt nämä kaikki viimeiset. Nämä saa tuntua sille, että jokaisen haluaisit lopettaa kesken, mutta sä et lopeta. Maksimaalisen hapenottokyvyn kehittäminen, se on siitä ikävää hommaa, että jos se ei tunnu pahalle, jos se ei tunnu rankalle, niin se ei myöskään kehity. Nämä treenit on niitä, kun me ollaan oikeasti siellä äärirajoilla ja haetaan niitä omia limittejä ja siirretään niitä yhä eteenpäin ja eteenpäin. Viimeiset sekunnit ja tauko. Enää 4. Enää 4 vetoa ekassa sarjassa jäljellä. Hengitä, rentoudu, keskity seuraaviin. Mahtava meininki. 15 sekkaa lähtöön. Nyt et rupea laskemaan tehoja aiemmista. Nyt haet lisää tsemppiä ja tsemppaat kaikki seuraavat loppuun asti. 3, 2, 1 ja lähtee. Etit tasaiset kierrokset, hyvä reipas teho ja sitten pidä yllä. Rennot hartiat, hyvä fokus, hienosti menee. Mieluummin vähän reippaammat kierrokset kuin liian hitaat, vähintään 85. Mieluummin selvästi korkeammat, hienosti sujuu. Loistavaa. Seuraavassa sarjassa siinä meillä tulee vähän vaihtelua näihin minuutteihin, joten nyt hyvällä tsempillä nää loppuun asti. Loistavaa.
Enää 20. Loppuun asti. Pidä rytmi, pidä hyvä fiilis. Älä lähde antaa periksi tässä vaiheessa sarjaa. 10 sekuntia. Viimeisiä viedään. Älä lopeta kesken. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Ota juomaa, jos pystyt. 3 vetoa jäljellä tästä sarjasta. Enää 3. 15 sekuntia ja seuraava veto lähtee. 10. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Vahvat pakarat, vahva kore, vahvat jalat, tasaiset kierrokset, rennot hartiat. Siinä on se mantra, millä me päästään nämä kovat minuutit ihan varmasti loppuun asti. Loistavaa. Ei ole enää paljon sarjojen välissä. Meillä on pitkä paussi, joten nyt hyvällä tsempillä nämä vedot loppuun asti. Puoli minuuttia jäljellä. Keskity vain siihen, että jaksat tämän pätkän loppuun asti. Loistavaa. 20 sekuntia. Anna mennä. Pidä kierrokset. Pidä fokus. Älä anna periksi. Taistele. 10 sekuntia. Loistavaa. Pyöritä. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Kaksi jäljellä. Enää 2 tästä sarjasta. Jos tämä eka sarja tuntuu susta vaikealle, älä harmittele. On ihan mahdollista, että monena päivänä se toka sarja tuntuu paremmalle. 10 sekkaa lähtee toka vika veto tästä sarjasta. Keskity vain siihen, että saat tämän vedon maaliin alkaen nyt. Nyt lähti. Toka vika. Ei ole paljon mitään. Hienosti sujuu. Alku tuntuu rennolle. Nyt rupeaa painaa jo tässä vaiheessa 15 sekunnin jälkeen ihan kunnolla. Niin kuuluukin. Jos ei paina, niin lisää rasitusta. Laita isompi vaihde tai laita enemmän vastusta. Nyt et päästä ittees helpolla. Ei ole mitään hyötyä, että sä annat itselle tämän ajan treenata ja tuut tekemään sen puolivaloilla. Nyt anna kaikkes, niin saat jokaisesta minuutista parhaan mahdollisen hyödyn. Loistavaa. 15 sekkaa. Loppuun asti. 10 sekuntia. Pidä kierrokset. Pidä fokus. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Enää 1. Viimeinen tauko. Ja tämän jälkeen tosiaan pitkä paussi. 20 sekuntia lähtöön. Viimeinen minuutti, se saa tuntua 9,5/10. Ei aivan täysiä, mutta siinä saa jopa tekniikka. Hajota vähän loppua kohti. 5 sekkaa lähtöön. 3, 2, 1 ja lähtee. Tasaiset kierrokset, rennot hartiat. Anna mennä. Vikaveto tästä sarjasta. Hienosti sujuu. Hyvin lähti liikkeelle. Rentoudu. Hae kierrokset. Pidä ne yllä. 40 sekuntia. Keskity vaan siihen, että ne kierrokset pysyy yllä. Mitään muuta ei tarvitse ajatella kuin sitä, että jalat ei hidastu. Puoli minuuttia. Jos ei tunnu vielä 9,5, nosta vähän tehoa. Nosta kierroksia. 20 sekkaa. Loppuun asti. Tämän jälkeen tosi pitkä paussi. Nyt tsemppiä. Hienosti menee. 10 sekuntia. Älä lopeta kesken. Vie veto loppuun asti. 5, 3, 2, 1 ja tauko. 5,5 minuuttia. Aivan kevyttä pyörittelyä.
voit valita oman fiiliksen mukaan, haluatko ajella sitä kokonaan aivan kevyesti vai haluatko johonkin väliin ottaa vähän reippaampaa aerobista menoa. On yksilöstä kiinni, minkälainen sua palauttaa kaikkein parhaiten. Nyt kuitenkin kaikki fokus siihen, että seuraavan 5 minuutin aikana palaudut niin paljon, että pystyt toistamaan ton kovan, loistavan sarjan vielä toiseen kertaan. Kun saat hengitystä tasaantumaan, otahan vähän juomaa. Ja jos sulla on hiilaria, niin nyt on mainio paikka napata myös hieman sitä. Kierrokset on myös tässä palautuksessa vapaat. Osasta tuntuu, että reippaimmilla kierroksilla palautuu paremmin, kun taas joillakin voi olla, että vähän hitaammilla kierroksilla sä saat sykettä paremmin alas, kroppaa vähän viilentymään ja se tuntuu palauttavammalle. Täysin oma valinta senkin suhteen, minkälaisilla kierroksilla tämän palauttelun ajat. Palauttelua jäljellä 4 minuuttia. Nyt pikkuhiljaa rupee helpottaa. Voit lähteä skannaa päässä, miten toi eka sarja sujuu. Jos sulla oli huono päivä, etkä saanut lähellekään semmoisia vatteja kuin mitä olisi toivonut, ei hätää. Se vaihtelee aina välillä, miten itsestä saa irti tämän tyylisissä treeneissä. Ja lisäksi tämä treeni tuli nytten useimpien harjoitusohjelmassa semmoiseen vaiheeseen, että tälle ei ollut minkäännäköistä valmistavaa harjoitusta, vaan tämä tuli ensimmäisenä kovina treeneinä aikamoisen määräjakson ja palauttelun jälkeen, jolloin silloin tällöin kulkee, silloin tällöin taas on aivan kauheata ja sitä ei voi ihan tarkalleen tietää etukäteen, mikä milloinkin on meininki. Jos haluat tässä verittelyssä nousta hetkeksi myös putkelle, availla sitä kautta kroppaa, niin sekin on täysin sallittua. Eli nyt vielä 3 minuuttia, aivan vapaat sävelet siihen, mitä teet. Harjoitusta jäljellä yhteensä reilu 20 minuuttia. Ei paljon, mutta se on sitäkin pippurisempaa se meidän koko loppuaika. Tämän tyylisiä treenejä on aivan hyvä ajaa myös jollain tyyliin kuntosalin pyörällä. Aina silloin tällöin valmennettavat kyselee multa, että meneekö nämä kovat treenit ihan hukkaan, ihan pieleen, jos niitä joutuu ajamaan vaikka työmatkalla jollain kuntosalipyörällä tai vastaavalla, niin ei todellakaan mene. Tällöin suosittelen vaan, että kuuntelet entistä enemmän sitä omaa fiilistä ja RP:tä, etkä niinkään yritä pyrkiä mihinkään kuntosalilaitteen vatteihin, koska ne vatit niissä pyörissä kuitenkin heittelee aikamoisesti. Ja muutenkin wattimittareissa on aina eroja, mutta tosiaan ihan saman fyysisen vaikutuksen saat kyllä aikaiseksi, vaikka joutuisit ajamaan jollain kuntosalipyörällä. Eli se, että sulle ei ole sun omaa pyörää saatavilla, ei ole syy skipata treeniä, mikäli sulla on joku muu fillari saatavilla. Totta kai kivoin näitä on tehdä omalla pyörällä. Tämän tyylisiä napakoita sarjoja meillä on kestävän ohjelmissa sisäpyöräilynä myös läpi kesän, mutta jos tuntuu, että sä et yksinkertaisesti sisällä halua kesällä ajaa, niin näitä on ihan ok tehdä myös pihalla. Tämän tyylinen sarja esimerkiksi toimii ihan loistavasti, jos sulla on joku semmoinen mäki, joka kestää sen suurin piirtein minuutin verran ja sä kerkeet sen silloin laskemaan noin puolessa minuutissa ja saat vedettyä noin 10 vetoa ylämäkeen. Voi olla, että palautuksesta tulee vähän pidempi, mutta se ei haittaa. Toinen vaihtoehto tehdä tällaista treeniä on tehdä se tasaisella siten, että laittaa yksinkertaisesti niihin minuutteihin ihan pirun ison vaihteen ja runttaa menemään. Ja sitten puolen minuutin palautteluihin hyvin pienen vaihteen. Nopeasti se meni, se 5 minuuttia, 45 sekuntia jäljellä ja seuraava sarja lähtee käyntiin. Ensimmäiset 2 minuuttia tismalleen samaa kuin ekassa pätkässä, tavoiteteho yli 125 pinnaa FTP:stä, haetaan ekoissa taas RP:tä
8 ensimmäisessä ja tokassa noin 8,5 ja siitä lähdetään pikkuhiljaa nostamaan kohti 10, kun päästään vikoihin vetoihin. 15 sekuntia. Tavoitekierrokset ensimmäisissä 85-115. 8 sekuntia. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Tasaiset kierrokset. Hyvä fokus. Hienosti menee. Rennot hartiat. Hyvä meininki. Loistavaa. Anna mennä. Hienosti sujuu. Muista, että on ensimmäinen. Ei liian kovaa. Ensimmäisen sarjan jälkeen tiedät, kuinka paljon nämä rupeaa muutaman ekan jälkeen painaa, joten nytten vaan hyvällä tsempillä, loistavalla rennolla asenteella ensimmäiset maaliin ja sen jälkeen nostetaan vähän tehoa. Hienosti menee. Sori, vaikka mulla on tänään itsellä vaikeuksia, vaikka en pienemmällä vaihteella, mutta oli vatsatauti, niin kroppa sen verran vielä sekaisin, että sen takia nämä sekoilut. Valitan niistä. 15 sekuntia loppuun asti. Hyvällä fokuksella. 10 sekuntia. Polje. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Ihan kevyttä, puolen minuutin ajan. Toka veto tismalleen samanlainen kuin ensimmäinen. Velocityssä luvassa on sokea veto, joten nyt et näe minkälaisilla tehoilla ajat. 10 sekuntia lähtöön. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Rennot hartiat. Tasaiset kierrokset. Hae hyvä rytmi, hyvä fokus ja tykitä menemään. 8,5 on se, mitä rasitustasoa me tässä tokassa haetaan. Ei enempää, se riittää hyvin. Näitä on edelleen monta jäljellä. Hienosti menee. Loistavaa. Mahtava meininki. Nää on ohi ennemmin kuin sä huomaatkaan. Nyt pidä fokus. Punnera loppuun asti. Loistavaa. 20 sekuntia. Anna mennä. Hienosti sujuu. 15 sekkaa. Mahtavaa. 10 sekuntia. Loppuun asti. Ei jätetä kesken. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Seuraava minuutti ajetaan putkelta, jos haluat. Jos ajat putkelta, niin nosta kuitenkin ihan himpun verran tehoja, jotta rasitus pysyy samassa. 15 sekkaa lähtöön. 3. veto tulossa. Velocityssä tavoiteteho yli 130 pinnaa FTP:stä. Tavoitekierrokset yli 70. Eli nyt voit mennä putkelle. 3, 2, 1 ja lähti. Anna mennä. Hienosti sujuu. Rennot hartiat. Hae hyvä rytmi. Jos ajat putkelta, pidä silti hartiat rentoina. Hae voimaa lantiosta. Hae voimaa pakaroista. Älä pakota sitä ainoastaan sieltä jaloista. Loistavaa. Hienosti sujuu. Hyvä meininki. Huikeeta. Puoli minuuttia vetoa jäljellä. Loppuun asti. Hyvällä rytmillä. Loistavaa. Hienosti menee. Pidä fokus. Pidä teho. Loistavaa. Hienosti sujuu. 15 sekkaa. Mahtava meininki. 10 sekuntia. Hienosti menee. Loppuun asti. 5, 3, 2, 1 ja tauko. 7 jäljellä. Hyvällä fokuksella nää loppuun asti. Ei ole montaa. Sitäkin paremmin vedät nää hyvällä tsempillä. 10 sekuntia. Kohta lähtee seuraava. 5, 3, 2, 1 ja lähtee.
Hae tasaiset kierrokset. Hae hyvä tsemppi. Anna mennä. Loistavaa. Nyt näitä ei ole enää montaa jäljellä. Nämä kaikki loput. Nämä saa olla ihan todella rankkoja. Nyt et enää missään vaiheessa päästä ittees helpolla, vaan nyt hyvällä fokuksella loppuun saakka. Anna mennä. Hienosti sujuu. Puoli minuuttia. Loistavaa. Ei ole enää paljon jäljellä. Pidä kierrokset yllä. Pidä fokus. Huikeeta. Pyöritä. 15 sekuntia. Tämän jälkeen meillä on 14 vetoa takana, vaan 6 edessä. Nyt taistelet. Nyt et anna periksi. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Puoli minuuttia. 6 vetoa jäljellä. Seuraava vielä istuen. Sitten taas 6. veto. Sen sä saat vetää putkelta. Pientä helpotusta tokaan sarjaan. Toisaalta putkelta ajaessa nostetaan vähän tehoa, jos pystytään. 8 sekuntia ja lähtee 5. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Jos et pysty vetämään enää tavoitetehoilla tai sun tehot laskee siitä, mitä ne oli harjoituksen alussa, se ei ole syy keskeyttää tätä treeniä. Laske vähän tehoa, tee parhaas, niin sä saat tästä kaiken hyödyn irti. Eli nämä on harjoituksia, joissa ei masennuta, vaikka ei saataisi joka päivästä aikaiseksi, mitä toivotaan. Näissä treeneissä, näissä tärkeintä on, että teet parhaas, annat mennä, annat kaikkes. Näin susta tulee niin hyvä kuin susta voi tulla. Jos olet aloittanut liian kovaa, se ei haittaa, sä opit siitä seuraavaksi kerraksi. 15 sekkaa. Nyt ei siis lopeteta, vaan nyt veivataan vedot loppuun saakka. Loistavaa. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Seuraava taas putkelta. Pikkasen kovempaa, tavoiteteho 135 pinnaa FTP:stä. Sen jälkeen palataan istumaan ja saat laskea vähän tavoitetehoa. Seuraava saa tuntua jo 9,5 kautta 10. 12 sekkaa lähtöön. 10 sekuntia. Pian mennään. 6, 4, 2, 1 ja lähtee. Kierrokset vähintään 70, hartiat rentoina, pakaroista voimaa, ajoitpa putkelta tai istuen, pidä rytmi hyvänä, hae lantiosta, keskivartalosta voimaa. Me ollaan sitä treenattu, se on sul vahva. 40 sekkaa, pidä kierrokset yllä, hienosti menee, loistavaa fokusta, loistavaa rytmiä. Puoli minuuttia, anna mennä, loppuun asti, hyvä fokus, hyvä rytmi, loistavaa, mahtava meininki, 20 sekkaa, loppuun saakka, hienosti sujuu, 15 sekkaa, huikeeta, tämän jälkeen ei enää montaa, 10 sekuntia, pidä kierrokset, pidä rytmi, 5, 3, 2, 1 ja hyvä. Puoli minuuttia, ihan kevyttä palauttelua, vetoja jäljellä, 4 kappaletta, 1 vielä, saat ottaa putkelta, muuton istuen. 15 sekkaa lähtöön. 10 sekuntia. 5, 3, 2, 1 ja lähtee. Hae kierrokset, pehmeästi teho ylös, älä hae rasitusta, anna sen tulla sun luo. Ja sitten kun löydät rytmin, löydät sen hyvän meiningin, pidät sen vaan yllä. Loistavaa. Nyt vedetään jo viimeisiä. Tää saa olla 9,5. Nyt taistellaan. Hienosti menee.
Puoli minuuttia enää jäljellä. Tää toka puoli minsaa. Tää on näissä sellainen, että sun usko voi loppua, mut kun sä vaan tsemppaat sen uskon loppumisen yli, sä vahvistut ja sä opit, että tässäkin tilassa, vaikka sun jalat on jo ihan hirveän tuntuiset ja sydän huutaa hosiannaa, niin sä voit silti vielä painaa. Loistavaa. Hienosti menee. 5, 3, 2, 1 ja tauko. Enää 3. Ihan kevyt palauttelu. Hengitä. Rauhoita hengitystä. 3 jäljellä. 1 istuen. 1 putkelta. 1 istuen. Sä jaksat nää kyllä. 10 sekkaa. Pian lähtee. 5, 3, 2, 1 ja kolmanneksi vika lähti. Huikeeta. Nyt jos oot pystynyt vetämään hienosti näitä viimeisiä tasaisilla tehoilla, niin loistavaa työtä. Aivan mahtavaa. Pidä sama. Hienosti menee. Mahtava meininki. 40 jäljellä. Keskity. Pidä fokus. Älä päästä polinkierroksia tippumaan. Jälleen sun ei tarvitse keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen, että jalat pyörii. Ne ei pysähdy. Ne jatkaa pyörimistä. Loistavaa. Hienosti sujuu. 20 sekuntia. Pidä kierrokset yllä loppuun saakka. 15 sekkaa. Mahtavaa. 10 sekuntia. Pidä kierrokset. Pidä fokus. 5, 3, 2, 1. Ja toka vika paussi. Nyt on enää 2. Toka vika putkelta, jos haluat. Ja vika istuen. Molemmissa haetaan lähes 10/10. Toka vika, jätä vielä ihan vähän siimaa. Ja viimeinen, se me tykitetään. 10 sekuntia. Pian lähtee. Toka vika veto. 5, 2, 1 ja lähtee. Alkuun lähde rennosti matkaan. Hae hyvä rytmi. Kun löydät tehon ja rytmin, pidä se yllä. Mahtavaa. Hienosti sujuu. Rennot hartiat, hyvä rytmi, vahvat jalat, etureidet myös rentoutuu välillä. Loistavaa. Hienosti menee. 35 sekkaa. Huikeeta. Puoli minuuttia loppuun asti. Hyvällä rytmillä, hyvällä fokuksella. Anna mennä. Loistavaa. 20 sekkaa. Pidä teho. Tää on jo toka vika. Melkein kaikkesi voit antaa. Loistavaa. Vika 10. Loppuun asti. Anna mennä. 5, 3, 2, 1. Ja vikatauko. Ihan löysä. Puoli minuuttia. 1 veto jäljellä. Nyt haetaan 10/10. Eka 15 sekkaa siedettävää. Sen jälkeen sit taistellaan. 10 sekuntia lähteen. Alkuun pehmeästi vatit ylös ja sit taistellaan. 3, 2, 1 ja viimeinen lähti. Vahvat pakarat, rennot hartiat, tasainen pyöritys, hae rytmi, hae hyvä fiilis. 15 sekkaa mennyt. Anna mennä. Loistavaa. Taistele seuraava 10. Sitten ollaan viimeisessä puolessa minuutissa. Sitten sä saat supervoimia. Siitä ansiosta, että tää homma on kohta ohi. Puoli minsaa jäljellä. Jos pystyt, lisää vähän tehoa. Anna mennä. Pikkasen lisää. Vähän isompi vaihde. 20 sekuntia. Loistavaa. Pidä yllä. Älä päästä laskemaan. Pidä yllä.
10 sekuntia. Nyt vielä vähän lisää kierroksia. Kaikki irti. 5 sekkaa. Loppuun asti. 2, 1 ja tauko. Huikeeta. Tosi hienoa duunia, jos sait vedettyä tämän sarjan maaliin asti. Olipa sun tehot tänään minkälaisia tahansa, niin jos sait tsempattua siten, että et luovuttanut kesken, vaan teit parhaas, annoit vikas kaikkes, niin loistava meininki. Loppuun otetaan 5 minuuttia kevyttä veryttelyä, vapaat tehot ja vapaat kierrokset. Voit itse valita, pyöritätkö vähän enemmän vai vähän vähemmän ja millä teholla ajat, kunhan tuntuu, että tämä 5-minuuttinen palauttaa sua mahdollisimman hyvin. Velocityssä tavoiteteho on alle 50 pinnaa FTP:stä, mutta jos tuntuu, niin sä voit ottaa tämän viimeisen 5-minuuttisen aikana muutamia huuhtelevia kadenssikiihdyttelyjä tai muutamia vähän reippaampia pätkiä PK:ta. Voitaisiin oikeastaan yhdessä ottaa parit kadenssikiihdyttelyt vaihteeksi tänään. Ensimmäinen kadenssikiihdyttely 45 sekunnin kuluttua ajetaan 15 sekuntia siten, että nostetaan kadenssi reilusti yli 100 vaihde. Ihan pieni, haetaan rentoa menoa, ei mitään varsinaista wattien nostoa, vaan pientä sykkeen nostoa ja pientä kadenssin nostoa, jotta me saadaan laktaattiaineenvaihdunta aktivoitua ja sitä kautta niitä happamoittavia vetyoneja vähän pois meidän koivista. 15 sekkaa lähteen. Rento 15-sekkainen vähän tavallista nopeammalla kadenssilla. 10 sekunnin kuluttua. 5 sekkaa lähteen. Laita ihan pieni vaihde. 2, 1 ja kierrokset ylös. Ei tarvitse pakottaa mitään enkkoja, kunhan nostat vähän nopeammiksi kuin mitä ne on nyt ollut, niin se riittää. 5 sekuntia vielä. Rentoa meininkiä ja hyvä. Otetaan vielä 45 sekunnin kuluttua toinen tällainen välin. Sä voit pyöritellä ihan kevyttä. Toi kadenssikiihdyttely varmasti nosti hiukan sykettä, vaikka ihan kevyellä teholla sen ajaisitkin. Otetaan vielä toinen samanlainen ja sitten se viimeinen reilu pari minuuttia ihan kevyttä veryttelyä jälleen. Tokan kadenssikiihdyttelyn alkuun 15 sekuntia. 10 sekkaa. Rentona sekin. Laita riittävän pieni vaihde. 3, 2, 1 ja lähtee. Kadenssi ylös, hartiat rentoina. Mitä rennommat jalat, sitä helpommin sä saat kadenssin ylös. Vielä 5 sekuntia, loppuun asti rennosti. Ja hyvä. Reilu pari minuuttia loppuveryttelyä jäljellä. Jos sulla on vielä juomaa jäljellä, otahan hiukan huikkaa. On tosi tärkeää, että näin kovan treenin jälkeen laitat palautumisen käyntiin välittömästi. Sun lihasten hiilarivarastot, ne kerkee kyllä täyttymään huomiseenkin mennessä, vaikka sä et välittömästi tämän treenin jälkeen söis, mutta kun sä saat nyt nestettä ja hiilaria nopeasti, niin semmonen niin kutsuttu tulehdustila, joka aiheutuu treenistä, jää sun kropassa vähän pienemmäksi ja tästä ansiosta sä palaudut paljon nopeammin. 1,5 minuuttia vielä ihan easyä pyörittelyä. Nyt tää loppu saa tosiaan olla ihan niin löysää kuin vaan pystyt, kuin vaan mukavalle tuntuu. Tänään meillä oli aika ytimekäs tää loppuveryttely. Jos tuntuu, että kaipaat muutamaa lisäminuuttia, niin ihan ok jäädä pyörittelemään. Mutta missään nimessä välttämätöntä se ei ole. Nykytutkimuksen valossa näyttää sille, että erittäin lyhyt loppuveryttely riittää vallan mainiosti ja on monessa tapauksessa palautumisen kannalta jopa parempi kuin se, että tehdään vähänkin turhan pitkiä loppuveryttelyjä. Mutta jos sulla on aikaa, niin 2 minuuttia ylimääräistä pyörittelyä ja
ehkäpä muutama lantiota avaava jumppaliike olisi tämän treenin perään kyllä ihan hyvä plussa. Nyt kuitenkin alkaa olla aivan huikean hyvä, erittäin rankka, tehokas, maksimaalista hapenottokykyä kehittävä treeni takana. Tässä vaiheessa on hyvä taputtaa itseäsi olalle, kun oot jälleen kerran tsempannut hienosti. Olisi kiva kuulla tämän treenin jälkeen, mille tää susta tuntui, miten meni, onnistuitko, oliko kivaa, oliko kammottavaa ja oliko jälkikäteen kivaa. Kiitos paljon, kun ajoit tänään mun kanssa. Moi moi!